Tänään paistaa kauniisti aurinko, mutta täällä on myös uusi kerros loskalunta, joten tänään suunnataan Keron halleille terminaali 360 leikkimään lastenpyörillä. Mä oon täällä Riitan kanssa terminaalis. Me nähtiin sitten tai jotain sellaista ja päätettiin, että kokeillaan 360 opettelua. Kumpikaan ei ole koskaan pyörinyt pyörällä. Me päästiin yllättävän pitkälle, ehkä puoleen väliin. Mä näytän klipit teille tästä. Ja tänään pitäisi katsoa sitten, että oppiiko aikuinen lastenpyörällä vielä uusia temppuja. Kuinka pitkälle päästään. Se selviää tässä jaksossa. Opittuja ja oivallettuja asioita ensin. Älä yritä kääntää pyörää, käännä itseäsi. Se tapahtuu sillä, että katsotaan tuonne takarenkaaseen, eli pyöritetään kroppaa, niin pyörän pitäisi seurata perässä. Toisinpäin se ei onnistu, eli riuhtasemalla pyörää johonkin suuntaan, niin tapahtuu enemmän whipin tyyppistä asiaa. Toinen, mitä moni tekee, ja me onnistuttiin aika lailla välttää, on se, että jos sä käännät liian aikaisin, eli sä käännät tässä lipillä, sä päädyt lentää sivuittain, mikä vielä tämmöisellä airbagin voisi olla ok, mutta useimmissa tavallisissa hyppyreissä niin sä lennät alas tulossa sillä. Ja sit jos sä pyörittää pyörää liian aikaisin, niin että takarengas törmää tähän hyppyriin, eli pitää olla malttia siinä, että koska lähtee pyörimään. Hyppimishommiin Riitalla on Radion Racing BMX ja minulla on Commensalin dirttipyörä. Muutaman lämmittelypompun jälkeen aloitimme pyörimisen airbagille. Päivän harjoitukset alkoivat aika tarkkaan samasta tilanteesta kuin mihin viime kerralla oli jääty. Molemmat meistä onnistuivat pyörimään noin puoli kierrosta. Riitalla oli alkuun haasteita saada päätä käännettyä hyppyrillä, mikä jättää myös pyörimisen vaisuksi. Itselläni pää kääntyy, mutta puoleen väliin saapuessa jään helposti katsomaan hyppyriä, jolloin pyöriminen hidastuu. Toisaalta silloin, kun jatkoin taakse katsomista, lähti pyöriminen helposti hiukan kieroon. Kaikkeen tähän ei muu auta kuin toistoja toistojen perään. Niitä täällä terminaalissa on onneksi helppo saada. Airbagin voisi kuvitella olevan superturvallinen paikka, jossa uskaltaa kokeilla mitä vain. Ja toki se on mahtava paikka harjoitella, omaan pyörään törmäilystä irtoaa kuitenkin helposti mustelmia ja vähänkään villimmin alas tullessa rojahtaa pää ja kroppa helposti niin, että vähintään niskat ja hartiat ovat erittäin jumissa seuraavana päivänä. Näinkin yksinkertaisen oloisessa tempussa on yllättävän monta asiaa, mihin pitäisi keskittyä. Hyppyrin kannattaa olla siis tuttu ja perushyppäämisen jo hyvin hallussa, jotta voi keskittyä itse uuden tempun opetteluun. Tähänkin iltapäivään mahtui monta kohtaa, jossa keskittyminen yhteen asiaan vei keskittymisen toisesta asiasta ja hyppy lähti enemmän tai vähemmän holtittomasti lapasesta.
2 tuntiin mahtui paljon toistoja, runsaasti pieniä oivalluksia ja parannuksia. Jos sulla on meille vinkkejä, niin laitahan videolle kommenttia. Loppua kohden Riitta pääsi jo useita kertoja vain 90 asteen päähän täydestä kierroksesta. Itselläni maali olisi jo ihan pahuksen lähellä, mutta valitettavasti onnistunut 3. jäi vielä tällä kertaa saavuttamatta. Astetta lisää. Vähän. Ihan Hullu homma. Aivan. Mitä me opittiin tänään? 60 astetta lisää. Okei. Okay. Eli Ehkä vajaaksi jää vielä. Uudet temput vaatii näköjään törkeästi duunia. toistoja. Ja airbagilta voi saada aika hyvin turpaansa näköjään. Aivan mustelmilla. Mulla on säännöt aivan mustelmilla ja sit mulla on varmaan toinen olkapää sivaltaa tai jotain. Mut kivaa, tosi kivaa ja koukuttavaa. En mä ottais lopettaa. Ei, tää on just sellainen perus Mario Bros. Ärsyttävä peli. Mä kokeilen vielä kerran. Mut ehkä loppuun mennessä. Ehkä. Siinä on vähän peliaikaa. Eli tänään oli siis opetellaan 270 tai 360 osa 1 tai jotain sellaista. Jos katsoit tänne asti, pistät videolle peukkuun, koska tämä määrä duunia ansaitti sen. Ja tähän ensi kerralla. Pelkkä Alamäkeen kaupasta löytyy muuten melkein 30 designilla vaatteita. Muun muassa tämmöstä hupparia ja tän näköistä teknistä paitaa. Käy tsekkaa itselle sopivaa kamaa sieltä ja tuet samalla kanavaa.